rannalla, missä pehmeät aallot kimaltavat. Tässä alkaa tarinamme järven rannalla sijaitsevassa puistossa, käpälät ja suunnitelmat rinnakkain. Daslu rakentaa laiturin laajan veden äärelle. Eläimet kokoontuvat liukkaalle rannalle, veneet keikkuvat, roiskuvat, se on taas hankala. Bibo osoittaa, Pip miettii hitaasti, Daslu piirtää suunnitelmia siitä, mihin laituri tulee. Rakenna se vahvaksi, rakenna se fiksusti, turvallinen ja onnellinen paikka jokaiselle sydämelle. Rannalta kirkastuvan sinisen Daslun laituri on toteutumassa. Puutolpat menevät syvälle ja tiukasti, palkit lukitaan juuri oikealle paikoilleen. Kaiteet nousevat, renkaat kiiltävät kirkkaasti, luma sanoo turvallisuus ennen kaikkea okei. Askel askeleelta hitaasti ja varmasti, katso kuinka laituri alkaa kasvaa. Turvallinen vedessä, turvallinen maalla, rakennettu huolella Daslun kädellä. Laiturit testataan, vahva ja tosi, pelastuslivit päällä, säännöt näkyvissä. Ystävät kalastavat, veneet liukuvat vapaasti, iloinen puisto kaikille nähtäväksi. Yhdessä opimme, yhdessä leikimme, järven rantapuisto hymyilee joka päivä suunnittelusta iloon. Matka on valmis. Daslun laituri tekee puistosta niin suloisen. Yksinkertaisessa ideasta paikaksi jakaa. Rakennettu tiimityöllä, ajatuksella ja huolellisuudella, kun rakennamme kaikille. Näin suuret asiat tehdään. Auringon laskiessa ja veden kimaltaessa laituri seisoo vahvana kuten unelma. Daslu vilkuttaa ylpeänä.